Hyvää huomenta. Mun nimi on Manuel Schmidt. Mä oon 31-vuotias ammattivaihtaja ja työskentelen FinHarvest Oy:n firmassa. Minä olin aiemmin myyntipäällikkönä Sveitsissä. Minä myin semmosia rakennusliikkeessä erilaisia keramiikkapohjia, keramiikkaseiniä ja siihen kaikki alustat ja suunnittelin niitä. Kiinnostus alkoi periaatteessa jo pienestä pojasta lähteen, että mä oon aina tykkänyt olla luonnossa. Mä käytiin joka kesä melkein pari viikkoa täällä Suomessa enojen kanssa, silloin isovanhempien kanssa käytiin metässä, myöskin raivaushommia ja noin tekemässä pikku sahatöitä. Ja silloin jo iski periaatteessa kipinä metsään. Periaatteessa hyvä työpaikka oli Sveitsissä, mutta tuli vaan se ajatus päähän, että haluanko mä loppuelämään asti olla tämmöisissä myyntitöissä, ja kaipaisinko mä mun elämässä jotain muutosta tai ehkä jotain toista. Ja sitten tuli tuo luontopuoli ja päätin, että nyt pitäisi päästä jotenkin tuohon metsäalaan tai luontopuolelle. Että mä en olisi koskaan arvanut, että noin paljon voi metsästä oppia ja että noin paljon onkin opittavaa. Että jos katsoo metsää tai puhuu ihan näin vaan small talkilla periaatteessa, niin joo, metsäpuita, erilaisia puulajia, mutta siinä on niin paljon asioita, mitä pitää huomioon ottaa ja mitä pystyy oppimaan, että se on älyttömän mukava ja kiinnostava. Ja tässä metsäala on just se, että ei ole koskaan loppuun opittu. Että tässä joka päivä oppii uutta ja se tekee tästä alasta myöskin niin mielenkiintoisen. Haastavinta on varmasti se, että sulla pitää olla se intohimo, pitäisi olla koko ajan ylhäällä, korkealla. Eihän se aina ole, mutta semmoisena sanotaan suhkohtaisesti hyvä intohimo. Ja sitten se, että tässä on paljon semmoista itsenäistä työtä, mitä sä teet. Että aamulla nouseminen, siihen pitää, jos ei ole oppinut vielä, niin sen oppii täällä. Sitten illalla myöhään työskentelyä. Ja sitten varmasti se, että järki ja ajatukset pitää olla koko ajan hommassa. Jos järki ja ajatus ei ole mukana, niin voi tapahtua virheitä tai voi sattua jotain. Ehdottomasti, jos on ammatinvaihtaja, niin mä veikkaan, että ne perusasiat, kun mennään töihin, tehdään parhaiten ja kaikkea se on jo kunnossa, mutta suosittelen kaikille käydä metsäkoulun. Se on se A ja O. Ihan koska siellä oppii ne perusasiat, siellä oppii, miten käsitellään metsäkone, miten tehdään tärkeimmät huollot, kaikki maastoasiat, miten lasketaan jotkut puuhommat ja noin, niin sen kyllä suosittelen, että käy ensiksi metsäkoulun ennen kuin lähtee johonkin firmaan. Ja monestihan tänä päivänä on myöskin vaatii ne firmat itsestään jo, että joku metsäkoulu, joku metsätausta on jo pohjalla. Ammattivaihto tarvii rohkeutta. Jos sulta sitä löytyy, niin ota yhteyttä. Eiku tsemppiä vaan.